hello! Is it me you're looking for? Siitä lähtee tämän viikon ja samalla myös tämän vuoden ensimmäinen viisasteluklubi käyntiin ja tänään paikalla vakiojäsen Sami Miettinen, tervetuloa ja hyvää uutta vuotta, ja Sanna Ukkola, lähes vakiojäsen, toista kertaa vieraana, hyvää uutta vuotta. Hyvää uutta vuotta. Lomat on vietetty ja tästä lähtee käyntiin. Pitäisikö meidän tähän alkuun ottaa muutamia uuden vuoden lupauksia? Oletteko te tehnyt vuodenvaihteessa jotain, joo, mihin voi sitoutua? Opportunistinen tipaton. Mä en tiedä, lasketaanko se. Ja sitten mitä tarkoittaa opportunistinen tipaton? No se on sitä, että se on toistaiseksi voimassa, kunnes mulle tarjotaan alkoholia, josta mä en voi kieltäytyä. Okay. Niin, melkein tipaton siis, joo. Entäs Sanna? No mulla on aina kaiken maailman niin sanotusti terveyteen ja elämäntapoihin ja kuntoiluun ja kaikkeen liittyviä, mutta nyt mä tänä vuonna ajattelin, että mä ehkä niinkö yrittäisin lisätä, vähentää somea, se ei koskaan onnistu, mä aina lupaan se sama, ja lisätään jotain tämmöistä niin meditatiivista hiljentymistä ja tehdä vähemmän töitä ja olla enemmän kavereiden kanssa. Ai niin, sulla on, nosta pikkusen mikrofonia ylöspäin, noin, toi on hyvä, joo, niin sulla on tää meditatiivinen juttu ollut, sä olit joogaamassa tuolla Thaimaassa. No mä olin joogaamassa Thaimaassa ja mä oon ollut kuule meditaatiokursseilla Italiassa ja nyt mä yritän meditoida joka päivä 20 minsaa. Okei. Okay. Ja toinen juttu, siis otettiin tuo Arto Koskelo 23 minuuttia Hefen kanssa, niin meillä molemmilla oli tämmöinen niin kuin arvokello, jossa on ranskaksi lausuttavaa kamaa, niin mä oon opetellut ranskaa, että je le cours. Je le cours. Joo, onko se le cours? Minulla on kello. Ei. Se on tämä Jaeger le Coultre-kellon niin kuin oikea ääntämys. Aivan helvetin vaikea. Okay. Mutta oletko siis luvannut opetella ranskaa tänä ei, vuonna? Ei, mä sanon, molemmat ei, kumpikaan meistä ei tiedetty, miten se äännetään. Niin sitten tubekuulijat onneksi valistivat. Että sä vaan haluat kertoa ihmisille, että sulla on hieno kello. Joo, mä oon tämmöinen pieni elvistelijä. Joo. No mä ajattelin, että mä lupaan siis, että mä en sorru tänä vuonna kertaakaan olettamaan, että kun tulee näitä woke-hullutuksia, aina toinen toistaan hullumpia, niin mä en enää kertaakaan oleta, että tää oli huippu on nyt saavutettu, koska aina tulee vielä lisää. Ja me ollaan tänäänkin puhumassa itse asiassa just tähän liittyvistä ajasta, eli trigger warningista, joka kyllä se liittyy wokeen jollain tavalla, nämä trigger warningit. Mennäänkö itse asiassa suoraan siihen, koska tää taustahan on se, että nyt tämä trigger warningit, jotka alun perin lähti yliopistoista. Ajatuksena oli, että kun siellä käsitellään vaikeita aiheita, tai itse asiassa mennään vielä vähän taaksepäin, trigger warning tulee posttraumaattisesta stressireaktiosta. Eli kun joku on ollut vaikka Irakin sodassa ja sitten tullut sieltä pois, niin vuosia myöhemmin joku minimaalinen tekijä saattaa triggeröidä hänessä tämän saman stressireaktion, mikä aikoinaan siellä Irakissa on tullut. Ja sitten nämä trigger warningit levisi yliopistoille niin, että Yhdysvalloissa, että yliopiston luennoitsijan pitää etukäteen ilmoittaa, mikäli tällä luennolla käsitellään jotain vaikeita aiheita. Ja sittemmin se on laajentunut vielä siihen, että näitä trigger warningia voidaan käyttää siis ihan vaan siitä, että minä triggeröidyn jostain, niin sen takia täytyy kokonaan jättää esimerkiksi joku puhuja ottamatta luennoimaan. Ja nyt ne on levinnyt sitten suomalaiseen journalismiin. Eli missä nämä oli? Nämä oli Hufvudstadsbladetissa, kun nämä on käytössä. Eikä, Yle oli ottanut, siis ei ole käytössä missään, mutta siis tämä oli vain Ylen jossain, ne tekivät juttua naisten syömishäiriöistä, ja siinä oli Linda Lampeniuksen syömishäiriö, ja tässä Ylen instapäivityksessä oli sisältövaroitus tai trigger warning, Yle Svenskan, sitten Erja Yläjärvi, Hufvudstadsbladetin päätoimittaja, kiinnitti tähän huomiota ja herätteli keskustelua tästä, että kuuluvatko nämä trigger warning journalismiin. Mm. Ja mä tein siitä itse asiassa nyt sitten kolumniakin. Niitä on aikaisemminkin ollut jossain Yle Kioskin instasivuilla esimerkiksi. Ja siitä on ollut aikaisemminkin keskustelu, että missä määrin trigger warningeja pitäisi journalismissa olla. Mä oon sitä mieltä, että ei missään määrin. Että se tavallaan on sama mieltä kuin Yläjärven Erja siinä, että Twitter-päivitykset pitäisi olla niin erittäin korkea se kynnys, että no mitä lähdetään varoittelemaan. Kontraan on yksi alue, jossa mä en kannata näitä trigger warningeja. Ne on elokuva- tai kirja-arvostelussa tämmöinen spoiler alert. Niin tavallaan, että sä kerrot, että nyt sä ajat niinku spoilata tämän koko sun
niin elämyksen tästä artikkelista tai kirjasta tai elokuvasta, niin silloin se toimii. Joo, ja tuohon on ihan totta, että siis mähän on kokonaan tämän lukematta kaikki elokuva-arvostelut. Mä tämän lukematta jopa ne esittelytekstit, mitä jossain vaikka Netflixissä on, koska niissä käytännössä kerrotaan aina se tarina, että tarina naisesta, joka kohtaa valtavan tragedian, kun menettää miehensä auto-onnettomuudessa, mutta sitten selviytyy kun. Ja sitten, ahaa, sä kerrot nyt juuri tämän tarinan. Spoiler alert on eri asia kuin trigger warning. Joo. Eli spoiler alertin pointti on se, että ei tiedä sitä loppuun. Mä just itse asiassa luin jonkun elokuvan arvostelun jostain Iltalehdestä, ja siinä ei ollut spoiler alerttia, ja siinä kerrottiin, mitä siinä tapahtuu. Niin. Ja mua harmittaa, koska mä mutta Vokessahan ei tule mitenkään niinku yllätyksenä, siis se trickerin ja warningin jälkeinen tavara, että se on täysin 100% lähes ennalta arvattavaa, mitä sieltä tulee, kun sä luet jotain tämmöistä Voke-artikkeliä, ja sä tiedät jo etukäteen, mitä siellä tullaan puhumaan. Niin, koska tämä ideologia on niinku hyvin ennalta arvattavaa. Niin, ainakin siis tämän trigger warningin, tietysti onhan TV-uutisissa ainakin televisiossa, mutta varmaan ehkä TV-uutisissakin, että tulossa on kuvamateriaali, joka saattaa järkyttää herkimpiä katsojia. Joo. Ja tämähän on tietynlainen trigger warning, joka annetaan, mutta tietysti siinä on aika tarkka raja oltava sen kanssa, että mikä ylittää ikään kuin tämän kynnyksen. Ja nythän kysymys on siitä, että se kynnys on madaltunut aivan mielettömän naurettavin pieniin mittasuhteista. Mikä tahansa ylittää ikään kuin tämmöisen varoitustekstin kynnyksen, että jos se on kerran syömishäiriöisistä kertova juttu. Mistä siinä siis varoitettiin sitten loppujen lopuksi? Tämähän on siis, tämä trigger warninghan on todellakin niin kuin voke-ideologian ilmiö, eli tämä yleistyi joskus 2000-luvun alussa feministisissä blogeissa, joissa puhuttiin naisiin liittyvistä ongelmista, seksuaalisesta häirinnästä ja syömishäiriöistä ja tämän tyyppisistä. Ja sitten tavallaan senkin takia mä katson, että se on aika ongelmallista, jos journalismi rupeaa ottaa sitä niin kuin intersektionaalisen feminismin piiristä jotain tuon tyyppisiä ja tuomaan niitä Suomeen. Tämähän nyt oli vain yksittäistapaus, että tätä ei nyt Yle ole ottanut, eikä Svenska Yle varmaankaan ottanut käytännöksi, ja hyvä niin. Mutta nämä liittyy yleensä naisiin kohdistuviin ongelmiin, että sieltä se on se tavallaan se historiallinen tausta. Ja sitten samaan aikaan, kun journalismissa kuitenkin puhutaan sodista ja nälänhädästä ja luonnonkatastrofeista ja terrori-iskuista ja murhista ja sen semmoisista jatkuvasti, niin miksei niissä sitten ole trigger warningeja, jos jossain syömishäiriöissä on? Tämä varmaan on kyllä niin kuin kupla, kun se tavallaan se pokekupla pehmistyy ja siellä on vaan sitten sitä samaa mössöä, niin sitten jos siellä niinku vilautetaan sitä niinku todellista maailmaa, eli sen kuplan ulkopuolista, niin sitten tämä on niinku niin järkyttävää, että se joudut rikkomaan kuplasi. Niin tässä on varmaan se filosofia. Näin, no, mutta tätä menoa ne kyllä ajaa itsensä täydelliseen sellaiseen pieneen nurkkaukseen ja vaipuu tavallaan unholaan sitä mukaan. Tässä on mun mielestä aina näissä tässä trigger warningissa, tietyssä esimerkiksi median vastuusta puhumisessa, aina sama ongelma, että mitä enemmän me lisätään median vastuuta, sitä suurempi riski on sille, että se tapahtuu totuuden kustannuksella. Että mitä me tehdään sellaisessa tilanteessa, kun totuus ja vastuullisuus on ristiriidassa keskenään. Kumpaa silloin preferoidaan? Tähän näkyy hyvin vaikka näissä maahanmuuttajiin liittyvissä kysymyksissä, että kun maahanmuuttajat on edelleenkin yliedustettuina vaikka raiskauksissa tai sitten tämä jengiväkivalta, mikä on nyt Ruotsista tuttu ilmiö, niin vastuullinen media ei kerro ihan tarkalleen sitä totuutta, vaan vastuullisuuden nimissä häivyttää sitä todellisuutta, koska se saattaisi saada aikaan jotain ikäviä seurauksia. Ja tämähän on ihan hirveän huonoa journalismia. Tämä riittyy tavallaan kyllä, samaan. Kyllä, ja mun mielestä siis julkisen journalistin ohjeissa on ainakin ollut aikaisemmin kohta, jossa on sanottu jossain vaiheessa, tai julkisena neuvosto on ottanut sellaisen kannan, että rikoksen tekijöiden etnistä taustaa ei saisi tuoda esille, ellei se jollain tavalla liity siihen itse rikokseen. Mm. Ja mutta media on sitä noudattanut, mutta ei kyllä enää, että kyllähän nykyään tuodaan paljon herkemmin esille. Ja oikeastaan nykyisinhän voi päätellä, että jos ei erikseen sanota, että tämä on kantasuomalaisen tekemä rikos, niin siitä voi tietää selvää, se ei siis ole jonkun muun. Joo, mutta sitten voisin ehdottaa, että mennään sähän tuossa, aina pitää lainata omia twiittejä, niin mä nyt lempeästi Iivan sun twiittiä lainaan. Niin tällä viikolla löysit sitten suomalaisesta kirjakaupasta eräänlaisen trigger warningin puutteen, eli sieltä löytyy tämä Adolf Hitlerin teos Mein Kampf, ja sitten se kommentoit, että siinä ei ollut ilmeisesti asianmukaista trigger warningia, eli kerrotaan, että Hitler oli paha mies ja tämä teksti on saatanasta. Niin. Vai miten se meni selitämään? No siis tarkalleen tässä on kysymys siitä, että suomalaisessa kirjakaupassa ja muutamissa muissa, muun muassa S-ryhmän kirjakaupassa, Prismoissa ja niin poispäin,
oli myytävänä Hitlerin Mein Kampf alkuperäisteos, ilman mitään reunahuomautuksia, just näitä trigger warningeja. Ja sitten Suvi Auvinen, joka on aktivisti, tämmöinen vegaaniaktivisti. Entinen päivystävä anarkisti. Entinen päivystävä anarkisti ja varmastikin hyvin antinatsi henkilö. Niin kaikki me ollaan. Mekin ollaan antinatseja, jos jää epäselväksi. Hän on siis koko päivän antinatsi, sanotaan näin. Niin hän kiinnitti huomiota siihen, että tällainen teos on myytävänä. Mutta se keskeinen huomio tässä ei ollut se, että sieltä puuttuu nämä trigger warningit ja muut, vaan se, että tämän kustantava taho on Kielletyt kirjat -niminen kirjakustantamo. Ja tämän kustantamon taustahenkilöinä, siis omistajina ja sitten yhdistyksen aktiivisina jäseninä, on pohjoismaisen vastarintaliikkeen ihmisiä. Ja tämä yhteys tämän kirjakustantamon ja tämän pohjoismaisen vastarintaliikkeen jäsenten välillä on sellainen, jota ei saisi, sitä ei saisi ruokkia ikään kuin, että ei saisi rahoittaa sellaista toimintaa. Ja tämän takia sitten suomalainen kirjakauppa ja S-ryhmä ja muutamat muut veti tämän teoksen pois. Nyt kuitenkin Ylen tekemästä jutusta, siinä Yle teki tästä jutun, niin siitä saa sen käsityksen, että syynä olisi ollut se, että sieltä puuttuu ne trigger warningit, että annettiin tämmöinen ikään kuin kritiikitön version levitä. Ja kysymys ei loppujen lopuksi ollut siitä, vaan tästä tausta tämän kirjakustantamon taustoista, mutta siihenkin liittyy myös tietynlaisia ongelmia, että tässähän tehdään ikään kuin, kun asetetaan talouspakotteita, samanlaisia talouspakotteita kuin vaikka valtiot asettaa silloin, kun ne ei halua jonkin ihmisoikeusloukkauksia tekevän valtion toimia tukea, niin voidaan asettaa talouspakotteita. Nyt suomalainen kirjakauppa ja nämä muut asettaa talouspakotteita näitä ihmisiä kohtaan, jotka eivät sinänsä tee mitään rikollista. Eihän he harjoittaa liiketoimintaa. Ja nyt sitten ainoastaan heillä on tämä tausta, että he ovat olleet Pohjoismaissa vastarintaliikkeessä tai osa heistä, niin onko se ikään kuin sellainen tekijä, joka loputtomasti määrittää näiden ihmisten toimintaa? He eivät voi harjoittaa enää liiketoimintaa. Tietysti nyt sanon tähän, että suomalaisella kirjakaupalla on oikeus tehdä, mitä ne haluaa, mutta on se ilmiselvä ongelma, jos nämä ihmiset ei voi toimia ikään kuin laillisesti siksi, että muut ei suostu yhteistyöhön heidän kanssaan. No, mä nostasin tässä sitten ehkä sen pointin, että onko niinku mitään tilannetta, mistä voisi olla hyötyä, tietäisi mitä Mein Kampfissa on. Ja mä rupesin miettimään, tämän ohjelman etoshan on, että pitäisi puhua aina totta, niin muistelin, että kun Tere Sammanlahden kanssa niin tehtiin tämmöinen leikki, että tehdään tämmöinen sosiologinen niinku peli, että kaikki heittää niinku typerimmän idean ja katsoo, että saisiko sitä sosiologisen tutkimukseen. Ja siinä mä pohjustin virheellisesti, mä sanoin, että oli tämmöinen niinku sunkin haastattelema James Lindsay, ne oli tehnyt semmoisen kokeen, että ne oli ottanut muun muassa Mein Kampfin teorian, kirjoittanut 2/3 siitä semmoiseen feministiseen manifestoon, jonka nimi oli, että My Struggle is Our Struggle, ja tämmöinen niin kuin feministinen taisteluohje, joka siis oli Mein Kampfin litterointi feministisesti. Ja tämä oli mennyt läpi sosiologiseen niin kuin tiedejulkaisuun. Ilmiselvästi nämä journaalin review-tyypit ei ole ikinä lukenut Mein Kampfia, niin ne ei tiennyt, että tämä on tämmöinen niin kuin pullautus. Ja mä sanoin tässä jaksossa, että tämä olisi ollut testi, jolla ne sai niin kuin homokoirien puistokäyttäytymisen läpi. Ja tämä oli se virhe, jonka mä tein. Kyseessä siis oli feministinen teoria, My Struggle is Our Struggle, jossa lainattiin Hitleriä suoraan niin. Mein Kampfista. Niin siis ne oli kääntänyt sen Mein Kampfin intersektionaali feministi. Joo, ja se oli mennyt läpi feminististä tiedejulkaisusta. Mutta kyllä niin, nyt kyllä, niin. Eli tämmöisessä tilanteessa saattaa olla yleissivistystä, että tietää suunnilleen, mitä siellä Mein Kampfissa on. Mä en ole ikinä sitä lukenut, mutta siis joku siinä on, että ei sitä nyt ihan voi bännätä kuitenkaan kokonaan. Niin, eikä sitä ole mitään syytä bännätä, että sehän on osa historiaa, ja kyllä nyt historiasta kiinnostunut ihminen voi sen lukea ilman mitään suoraa vaikutusta siihen, että hänestä tulee kansanmurhaaja. Tämä on tämä typerä ajatus siitä, että jos ihminen, jos ihminen sanoo ääneen sanan Hitler tai nimen Hitler, niin yhtäkkiä hän onkin mukaan ottanut elämänohjeensa sieltä ja toimii kuin hän. Tässä on samanlainen tämmöinen infektoitumisen ajatus. Kolmannen maailman, että Hitlerin toisen maailmansodan Saksassahan bännättiin kirjoja. Ja kirjailijoita, ja siellä oli kirjarovioita. Eli tavallaan en haluaisi mennä siihen samaan, mitä siellä tehtiin. Ja ylipäätänsä niin kuin kirjojen poisto on minun mielestä yleensä aina huono ajatus, että suhtaudu siihen hyvin kriittisesti. Sitten kun esimerkiksi katsoo, että kuinka paljon milleniaalit vaikkapa tietää tuosta ajasta,
esimerkiksi Jenkeissä on tehty tutkimuksia, että 2/3 milleniaalista ei tiedä, mikä on Auschwitz. Mm. Ne tietää tosi huonosti holokaustista, tosi huonosti, että mitä silloin edes tapahtui. Niin kyllähän todellakin niin tämä on historiallinen teos myöskin, että en mä näe, että miksi se pitäisi, sehän on jossain maissa kielletty. Mm. Et mun mielestä esimerkiksi Saksassa se taitaa olla kielletty, ainakin tämmöinen kritiikitön laitos, että sitä ei saa. Joo, tässä pitää olla erittäin painavat perusteet myydä. Siellä, niin. Se on tämmöinen, joo. Niin, että tavallaan, että jos me halutaan oppia jotain historiasta, ja jos me halutaan ymmärtää sitä, että minkälaisista mielenmaisemasta tämmöiset kansanmurhat, sehän on kansanmurhan käsikirja. Mm. En ole myöskään lukenut, enkä halua lukea, mutta että sen verran tiedän, että siinä on hirvittävää tekstiä. Mutta että jos me halutaan ymmärtää, että minkälaisista mielenmaisemasta tämmöiset asiat kumpuaa, niin toki se pitää sitten olla luettavissa, jotta me pystytään estämään tämmöiset tulevaisuudessa. Niin, viime kädessään tässä suomalaisen kirjakaupan ja S-ryhmän toiminnassa on kysymys heidän omasta PR-työstään. Ei siitä, että he todellisuudessa jotenkin poliittisesti taistelisi fasismia vastaan ja tekisi nyt kaiken mahdollisen, että se olisi ylipäänsä mikään suuri fasismin uhka siksi, että heillä on myytävänä suomalaisessa kirjakaupassa Hitlerin kritiikitön Mein Kampf, tai siis alkuperäisteos. Ei sillä ole mitään tekemistä uusnatsismin, minkään fasismin kehityksen tai minkään kanssa. On ihan yhdentekevää, myydäänkö sitä siellä vai eikö sitä myydä. On aivan saman tekevää, onko se ilman reunahuomautuksia vai reunahuomautusten kanssa. Sillä ei ole mitään tekemistä todellisen uusnatsismin ja fasismin kanssa maailmassa. Ja ylipäätänsä mun mielestä tämä on aika vaarallinen ilmiö, mitä nyt on Suomessakin ollut useampia keissejä. Esimerkiksi Petra Laitit viittasi tästä Herra Heinämäestä ja sitten Yle hyllytti tämän Herra Heinämäen ja pisti sen jonnekin elävään arkistoon yhden twiittaajan twiitin perusteella, joka on vielä ammattipaheksuja tämä ihminen. Kyllä. Joka tunnetaan tämmöisestä. Ja näitähän oli tämä kansalaisaktivisti, joka twiittasi vitsillä. Jostain. Anter Jasa. Joo. Twiittasi, mistä se twiittasi? Jugurtipurkista. Fetsipäisestä miehestä. Joo. Ja nämä reagoi sitten siihen, niin chokkiin. Kyllä. Että, tavallaan twiittaajat hyve signaloi ja haluaa esittää jotenkin niin parempaa ihmistä ja tarttuu niin. Johonkin niin typerään pieneen yksityiskohtaan. Ja sitten firmat säikähtää siitä. Kyllä. Ja lähtee niin siihen hätävarjeluun liiotteluun. Mutta niin, on ihan naurettavaa. Liittyy siihen kulttuuriseen omimiseen. Sä muuten siis tuli mieleen. Siellä uutisvuodossa aikoina kohauhdutit järkyttävästi vetämällä Intiaani. Se oli pressiklubi. Anteeksi. Ja se oli Tere Sammanlahden feikki Intiaani päähine. Joo. Niin se oli todellinen. Aivan joo. Ei ollut edes oikein. Joo, mutta siis kulttuurinen omiminen on vähän siirtynyt mun mielestä ulkokehälle, että se ei ole enää niin majesteettirikos. Joo, koska sehän niin kuin johtaa etnonationalismiin, koska siis silloin vaan oma kulttuuri on ainoa, mitä joo. Saa. Se on siis järjettömintä, mitä voi niin. Olla kulttuurinen omiminen. Tässä näkyy siis selvästi tämä tällainen yritysten, ensinnäkin hätävarun liiottelu just tässä twiittaamisen merkittävyydessä, että mähän olen sen aikaisemminkin kertonut, mutta kerrotaan nyt vielä kerran laskin tämän, siis että kuinka suuri näkyvyys näillä twiiteillä tosiasiassa on, ja mä twiittasin jotain, missä oli 1600 tykkäystä ja 200 retweettiä siinä vaiheessa, eli se on kohtuullisen niin sanottu menestynyt twiitti suomalaisessa Twitterissä, ja sen oli nähnyt 100 000 ihmistä siinä vaiheessa, se kuulostaa paljolta, mutta 100 000 ihmistä yli 15-vuotiaista suomalaisista tarkoittaa sitä, että 98% ei ole nähnyt tätä twiittiä. Nyt jos me ajatellaan Suvi Auvisen twiitti, jossa on 400 tykkäystä tässä hänen natsipelossaan ja suomalaisen kirjakaupan tägäämisessä, niin se on täysin merkityksetön juttu. Mm. Se on sama asia, kun mä oon verrannut sitä siihen, että tupakkapaikalla joku on eri mieltä. Mm. Niin tästä yritykset tällaisessa tilanteessa panikoi ja kuvittelee, että nyt kaikki tuijottaa tätä twiittiä, me olemme infektoituneita nyt tämän takia natsismiin ja fasismiin, äkkiä tehdään jotain, vedetään kirja pois myynnistä. Ja mä hyvin harvoin lähden mukaan mihinkään boikottikampanjoihin, mutta BookBeatia mä oon boikotoinut. Mm. Sen takia, että se lähti siihen, että kun Maria Nordin, joka kyllä hänellä on paljonkin semmoisia kyseenalaisia lausuntoja, mutta tämä kyseinen, minkä takia BookBeat lopetti Maria Nordinin kanssa yhteistyön, oli se, että Nordin kirjoitti jotain, joka tulkittiin vaan transfobiseksi, mutta se ei kyllä ollut millään tavalla. Mä luin sen päivityksen Instassa monen otteeseen ja ei siinä ollut mitään transfobista siinä päivityksestä, mutta sitten siitä nousi kohu. Jotkut tulkitsi, halusi sen tulkita tällä tavalla ja sitten BookBeat vetäytyi yhteistyöstä, jolloin mua niin ärsyttää nämä firmat, jotka lähtee tämmöiseen niin kansalaisten myllytykseen mukaan ja alistuu sille, että mä sitten otin Storytelin itselleni. Joo, mä oon samaa mieltä. Siis ehkä tässä on tietysti, täytyy ymmärtää, että liiketoiminnan logiikka on vähän eri kuin journalismin logiikka, mutta voi olla, että kun meillä on tämä journalistinen tausta, niin me ollaan erityisen allergisia tällaiselle, että
pompitaan jonkun Twitter-mielipiteen mukaan milloin mihinkin suuntaan ja täydellisesti ylireagoidaan. Mun mielestä se näyttää siis päätösvallan luovuttamiselta jollekin muulle kuin ilman itselle. Ilman muuta, sitähän se on. Joo, ja tota, mutta sä oot ihan oikeassa, että me katsotaan sitä journalistin näkökulmasta, eikä tavallaan liiketaloudellisesti. Joo. Niin, että he tekee liiketaloudelliset päätökset ja ehkä arvioivat, että tämä on paras mahdollinen muuvi. Mä kyllä rohkenen epäillä, että se olisi paras mahdollinen. Että mä väitän, että niin, tämmöisten niin kuin piut-paut veisaaminen olisi oikea muuvi tässä tilanteessa. Mutta sitten täytyy muistaa, että tämä on myös kapitalismin ja markkinatalouden logiikkaa. Mm. Että se kuuluu asiaan, että boikotteja voi laittaa ja tehdä, ja siten markkinatalous toimii. No joo, mä kyllä paheksun sun boikotteja, koska mun uusi neuvotteluvalta, niin BookBeat myy sitä paljon paremmin kuin Storytel. Älkää totelko tätä naista. Totelkaa minua. Alright, niin, mennäänkö eteenpäin. Hei, sano muuten vielä yhden asian nyt tähän. Tämä liittyy, mä nimittäin törmäsin tällaiseen LinkedInissä, kun tulee vastaan kaikenlaisia ihmisten päivityksiä. Törmäsin tällaiseen ihmisen kuin Recruiter and Head of Diversity, Equity and Inclusion. Niin, hän on siis rekrytointipäällikkö, käsittääkseni siis HR-päällikkö tai kuin sellainen Head of Diversity, Equity and Inclusion. Eli siis moninaisuuden ja inkluusion tämä, että kaikki otetaan mukaan tyyppinen ajattelu, niin tämän johtaja. Nyt jos mä ajattelen, että rekrytoinnissa on lain mukaan kiellettyä ottaa huomioon ihonväriä, ottaa huomioon sukupuolta, ottaa huomioon uskontoa tai mitään tällaisia tekijöitä, ainoastaan merittien pitäisi ratkaista, niin miten tämä sopii siihen? No siis on nyt affirmative action, jenkithän koko ajan painiskelee sen kanssa, että vähemmistöryhmät, erityisesti mustat, on aliedistettuina niin kuin monessa valtapositiossa, niin tämä nyt on sitä sitten. Tämä on niin kaksinaismoralismi, että ensin lailla kielletään jotain. Lopputulosten tasa-arvoa haetaan, vaikka ei niin kuin muodollisesti sitä saisi tehdä. Niin, se on kiellettyä siinä vaiheessa, kun syrjitään tummaihoisia, mutta positiivinen diskriminaatio on sitten sallittu. Niin. Mutta tämä inkluusio ja diversiteettihän tämä on niin kuin keskustelu joka puolella jatkuvasti, että sitähän nyt tämähän on niin kuin ajan henki. Mä juttelin just yhden päätoimittajan kanssa, joka sanoi, että kun hän käy maailmalla journalistiseminaareissa, niin siellä niin puhutaan pelkästään oikeastaan inkluusiosta ja diversiteetistä. Että ihan hirveästi, että miten me saadaan toimittajakuntaan enemmän esimerkiksi etnistä ja erilaisia ihmisiä. Mikä taas mun mielestä ei ole niin oikea tapa ajatella asioita ollenkaan. Vedetäänkö tämä, hei, läväsynyt läppä, me ollaan äärimmäisen väsyneitä tässä vaiheessa viikkoa jo, että HUSin valtuusto. Olenkohan minä HUSin valtuustossa? Niin otetaanko tästä pieni keskustelu? Otetaan pieni ihminen vihdistä persu, joka ei osaa kommunikoida ja hyökätään koko valtakunta sen päälle. Niin, eli tässä on taustalla siis tämä perussuomalaisten ehdokas Vihdistakaan siis nyt aluevaaleissa ehdolla, ja hän omassa vaalimainoksessaan ilmoitti olevansa HUS-valtuuston jäsen, jota hän ei ole. Hän on kenties tulevaisuudessa sitä, mutta sekään ei ole ilmeisesti varmaa, jos nyt ymmärsin oikein. Ja sitten kun hän on tämän vaalimainoksensa painanut ja toimittaja soittaa ja kysyy, että mitä helvettiä tämä tarkoittaa, niin hän ei edes suostu vastaamaan. Hän on sanonut, että soita kuule jollekin muulle ja ei kuulu minulle ja niin poispäin. Ja kyllä nyt syntyy pikkusen erikoinen vaikutelma, että sinä olet niin kuin vaaleissa ehdolla, valehtelet tässä julisteessa, etkä suostu mitenkään vastaamaan edes siitä. Että okei, totta kai se voi ajatella maalittamisena, mutta sen voi ajatella myös ihan normaalina journalismina. Ei mun mielestä, jos sä teet politiikan journalismia, sä kirjoitat ihmisestä, joka on, hän on käsittääkseni niin kunnanhallituksessa, valtuustossa, julkisissa vaaleissa ehdolla, ja hän antaa väärää tietoa, niin totta kai siitä kirjoitetaan. Musta se Mika Koskisen juttu, se oli vaan niin aivan käsittämätön, että mä nauroin ihan. Mut PR-viestinnän kulmassa, se oli kyllä, tuli oikein yksää. Kun mä luin sitä, tämä nainen, mä luulin, että siis se olisi niin kuukautisen pakina kuukausiliitteessä suunnilleen, että tämä nainen niin käytti kaikki, että miksi sinä olet kiinnostunut tällaisesta asiasta, miksi sinä minulle soitat, ja miksi et soita muille viranomaisille, ja oletko sinä edes oikeasti toimittaja, ja minua nyt tässä kiusataan ja rapaatteessa roiskuu ja tämä on niinku vihakampanja häntä kohtaan, että se käytti niinku kaikki viestinnälliset virheet, mitä ihminen voi tehdä. Ja totta kai niinku, ei ole ammattipoliitikko, ihan joku tavis jostain, mutta siinä vaiheessa sitten ehkä niinku kannattaisi sanoa toimittajalle, että mä en nyt pysty puhumaan, soita hetken kuluttua ja ottaa jotain viestinnällistä apua siinä vaiheessa, että mitä sanoo. Mutta se on ihan käsittämätöntä, että miksei hän voi niinku vastata siihen. Pääseeköhän mä mekkaan, että hän pääsee läpi kuitenkin, että, eli publicity is good publicity. Ei ole tällainen, ei ole hyvää julkisuutta, ei missään tapauksessa. Se on hauska nähdä, se ei pidä paikkaa, että eni publicity is good publicity. No katsotaan, lyödään vetoa. Lyödään, mistä me lyödään? Hyvä.
Niin tipat, mä oon sillä opportunistilla tipattomalla tammettolla. Eli olisiko viinipullo? No viinipullo. Viinipullosta vetoo. Mä en juo viiniä, by the way. No voi, että sitten valitsemaan sitten. Mutta mä voitan sen, joka tapauksessa, niin mä voin sitten valita jotain muuta. No. Joo, mutta tähän selviää, se ei selviä tammikuun aikana. Eiku hetkinen, milloin vaalit on, että tarkalleen mikä se päivä on? Tammikuun aikana mihin selviää. Mihin se vihti kuuluu? Mä en tiedä, onko se joku laaja alue. Mä sinä... Ei missään nimessä pääse läpi. Tämä on hauska nähdä, kyllä mitä käy. Mutta sitten siis Minna Arve, joka on siis kokoomuksen entinen puoluesihteeri ja Turun pormestari, niin hän kritisoi tosiaan Twitterissä tätä, että hänen koko Twitter-kuplasta on tullut koulukiusaaja, että kun tätä ihmistä nostetaan tikun nokkaan ja tälle naureskellaan. Ja en vaan itse katso, että jos ollaan julkisessa vaaleissa ehdolla, niin kyllähän totta kai se herättää kysymyksiä, jos annetaan väärää tietoa. Tämä on aivan naurettavaa kitisemistä, tämä tikun nokkaan nostaminen. Siis muahan syytettiin tästä tikun nokkaan nostamisesta silloin, kun twiittasin aikoinaan näistä typeristä tutkimuksista, tutkimushankkeesta, johon akatemia, Suomen Akatemia antaa rahoitusta, ja pointti oli kysyä, että miksi Suomen kansaa hyödyttää rahoittaa veroilla tämmöistä ja tämmöistä tutkimusta jostain 1500-luvun Keski-Afrikan kirjallisuudesta. Ja kun twiittasin näitä, poistin sieltä yliviivasille, että poistin valkoisella, ettei näy tämän varsinaisen tutkijan nimeä. Siellä oli ainoastaan se tutkimushanke ja sinne mennyt raha. Tämäkin oli kuulemma maalittamista. Tämä on niin kuin julkista tietoa, mihin se raha menee, mutta sen esiin nostaminen on kuulemma maalittamista näiden yliopistohörhöjen mukaan. Ja tässä se näkyy, kuinka vaarallista on, kun hyväksytään tämmöinen maalittamisen käsite nyt vaikka kielenkäyttöön, niin sitä käytetään ilmiselvästi välineenä vaientaa siis relevanttia kansalaisille kuuluvaa tietoa. Ja se muuten tulee aina, eikö se tule niin kuin vasemmalta? Että nämä vasemman puolen kommentaattorit, jotka puhuu maalittamisesta, mutta puhuuko oikealla laidan ihmiset maalittamisesta juurikaan? Toivottavasti en tiedä, ei. Koska se on niin kuin vasemmistolainen termi. No canceloinnin yhteydessä puhutaan maalittamisesta. Eli tavallaan kun oikeistokulmassa joku joutuu sitten menettää vaikka elinkeinonsa, niin silloin puhutaan maalittamisesta. Niin, kyllä. Mutta että tässä yliopistohommassahan on kysymys siitä, että he pyrkivät kaikin mahdollisin keinoin pimittämään sen todellisuuden, mihin se raha menee. Koska he ymmärtävät, että se ei näytä edulliselta Suomen kansalaisille, että tämä raha, joka me annetaan sitaateissa tieteeseen, meneekin nyt kaikenlaiseen tämmöiseen ukrainalaisen kurkkulaulannan tutkimukseen. Ja tämä on epäedullinen tieto, joka halutaan pimittää. Joo, samahan se on veikkaustappiorahojen jako, niin siinä halutaan niin kuin, läpinäkyvyyttä kansan toimesta, mutta annetaan sitten äärimmäistä epäselvyyttä. Että niin. Minne se on kuitenkin, puhutaan yli miljardin potista. Että. Onko sielläkin jo maalittaminen noussut, että veikkausta maalitetaan tässä koko ajan? Joo. Ja politiikan toimittajat maalittaa poliitikkoja, kun kirjoittavat heistä kriittisesti. Se on aivan uskomatonta. Hyvä, mutta sitten otetaanko vielä tähän tämä NATO-keskustelu. Mä soitin nimittäin ennen kuin te tulitte tänne, niin tuolle Markku Kangaspurolle, joka on Aleksanteri-instituutin johtaja ja historioitsija ja Venäjä-tutkija ja kaikkea muuta. Ja hän sanoi esimerkiksi näin, että tämä puhuminen etupiirijaosta on täysin yliampuvaa, että tässähän ei olla lähelläkään jotain Molotov-Ribbentrop-sopimusta, vaan kysymys on ainoastaan siitä, että suurvallat on aina pyrkinyt tasapainottamaan tätä ikään kuin kauhun tasapainoa ja sitä voimasuhteita. Ja siihen kuuluu kaikenlaiset sopimukset näiden suurvaltojen välillä. Ja se, että nyt Ukraina sattuu olemaan siinä ikään kuin geopoliittisesti semmoisella alueella, että se joutuu tästä tietyllä tavalla kärsimään, ei ole etupiiriajattelua, vaan ainoastaan turvallisuuspolitiikan osa-alue. Tämä oli tämä. Niin siis mä vaan kysyn teiltä, mitä olette mieltä, että onko näin, että No en mä tiedä. Siis mun mielestä tässä on kaksi tasoa. Yksi on tämä entinen Neuvostoliitto, ja ne nyt on sitten niin kuin siellä sisäpiirissä siellä Putinin lähialueiden tärkeitä alueita, ja sitten on tietysti nämä niin kuin geograafisesti viereiset maat, kuten Suomi. Ja on paljon tämmöistä keskustelua, että näissä kaksi eri kategoriaa, ja Ukraina on sen vuoksi eri asia kuin Suomi, ja tavallaan Putinilla on niin kuin siellähän kansallislauluna on suuri ja mahtava Neuvostoliitto, eli kyllä siellä niin kuin taustana on niin kuin kuitenkin palauttaa ainakin osa rajoista takaisin, ja Krimihän on jo palautettu, mikä tietysti aikaisemmin on ollutkin osa Venäjää, että se on vähän harmaa alue tietyllä tavalla se niin kuin valtaus. Mutta tämä ei ole mun mielestä mikään niin kuin puolustus, että Suomi olisi niin kuin turvassa, koska me ei oltu osa Neuvostoliittoa. Niin, mutta sä ajattelet, että tässä on Putinilla niin tavoitteena rakentaa uudestaan Neuvostoliitto takaisin. Osittain, joo.
ainakin valtapiiri ajatteluna, mutta nythän tämä NATO-keskustelu on kiihtynyt, koska nyt esimerkiksi taas tuolla, oliko se Kazakstanissa, niin on levottomuuksia tuon energiahinnan vuoksi, ja sen vuoksi siinä on taas niinku riskiä, että Putin lähtisi sinnekin tuomaan vähän voimatasapainoa kuntoon. Joo, näin se on. Mutta tämä on tämä NATO-optio, mistä täällä aina keskustellaan. Sehän on siinä mielessä typerä käsite ja tämmöistä samanlaista hämäämistä kuin maalittaminenkin. Että totta kai suvereenilla valtiolla on aina optio tehdä ihan mitä se haluaa. Onko meillä? Niin. Minä kyseenalaistan tämän, koska tietysti NATO-optiosta puhutaan, kun ei haluta sanoa, että mennäänkö sinne NATO vai eikö mennä. Että tämähän on tämmöistä niin kuin sisäpoliittista retoriikkaa, tämä NATO-optio. Ja ylipäätänsä, että siinä vaiheessa, kun kriisi on päällä, niin kuinka sanottua se on, että meidät otettaisiin sinne NATOon, että haluaako NATO mennä siihen ihan Venäjän, että haluaako NATO-maat ylipäätänsä niin kuin ärsyttää Venäjää ottamalla Kyllä. Suomet, ei se ole sanottu, että me edes päästäisiin sinne. Tämä on hyvä kysymys. Ja ylipäätänsä niin. se, että onko meillä mahdollisuutta nyt edes lähteä, koska mä väitän, että me kuulutaan tavallaan henkisesti jo Venäjän etupiirin siinä mielessä, että me joudutaan miettimään koko ajan ja me mietitään edelleen nykypäivänä sitä, että mitä Venäjä tekee. Ja sen takia tämä NATO-keskustelu on tällaista, mitä on, koska me vaan beating around the bush. Me ei uskalleta tavallaan sanoa, että mennäänkö sinne vai eikö mennä, eikä tavallaan niin sille asialle tehdä yhtään mitään. Tässä on kaikuja vuodesta 1991. Mä haastattelin Esko Ahoa, niin ja silloin Ruotsi oli menossa EU-hun niin kuin tavallaan Suomelle kertomatta. Ja sitten samaan aikaan Esko Aho sai sitten Suomen mukaan siihen junaan. Ja hän muuten myös neuvotteli Neuvostoliiton kanssa YYA-sopimuksen rikkomisen, joka oli myös Venäjän ensimmäinen avaava valtiosopimus siinä 1991 lopussa. Kyllä. Ja hänellä oli niin kuin tavallaan munasarjoja niin kuin vetää tämä tilanne sillain niin kuin nippuun, vaikka oli ihan helvetin vaikeaa tämä taloussyöksy ja muuta, mutta nyt aikaisemmin meillä oli esimerkiksi Halonen, joka olisi voinut niin kuin vetää aika helposti meidät niin kuin Baltian maiden kanssa NATOon, mutta hän sitten Tuomioja ja muiden vassareiden kanssa sitten päätti, että ei nyt aika ole sopiva tälle. Mm. Niin ja silloinhan meidän olisi pitänyt sinne mennä 90-luvulla muiden Baltian maiden kanssa, tai Baltian maiden kanssa, miksi me tavallaan nyt, että me ollaan nyt auttamatta myöhässä, ja mä itse katson, että me nyt varmaan niin todennäköisesti katsotaan vaan, että mitä tuo Ruotsi tekee. Et siinä vaiheessa, jos Ruotsi lähtee hakemaan, niin sittenhän se tulisi ehkä meillekin ajankohtaiseksi, mutta ei ennen sitä. Mut mun mielestä pressavaaleissa tulee aika tärkeä, että siis niin esimerkiksi siitä Esko-ahosta jäi, mä oon sitoutumaton, mutta jäi sellainen kuva, että se kaveri tietää, mitä se tekee, ja se on aika hyvä. Mutta ei me haluta niin kuin jotain heikkoa, siis joku Niinistö on aika hyvä pressa, mutta me ei haluta nyt seuraavaksi pressaksi mitään heikkoa tyyppiä. Niin, hetkinen, mulle tuli nyt mieleen, että Esko Aho on kokonaan ollut pois näistä presidentinvaalikyselyistä. No Olli Rehn tavallaan on vienyt sen niin kuin keskustan paikan, mutta mun mielestä sitäkin voisi kysyä alasta, että koska EU-stahan me ei tulla turvatakuita saamaan. Mm. Sinne ei ole, niin kuin, ne on NATO-maita lähes kaikki, niin niillä ei ole tavallaan mitään mielenkiintoa, paitsi ehkä Ranskalla rakentaa vähän puolustusyhteistyötä. Niin. Ja Olli Rehn ehkä on EU-pelaaja, mutta tarvitaanko me EU-pelaaja vai tarvittaisiko me joku niin kuin Venäjä-pelaaja tässä? Mutta oliko siis, nyt tuli mieleen, miten presidenttivaaliehdokas asetetaan, kun hänhän on kuitenkin sitoutumaton, eli ei minkään puolueen ehdokas varsinaisesti, vaikka ehkä kuuluukin puolueeseen, mutta ei enää presidenttiehdokkaana ole. Niin miten onko se puolue, joka asettaa kuitenkin presidenttiehdokkaan, vai asettuuko jokainen yksin? Muistaakseni Sauli Niinistöhän lähti olla näillä valitsijamieskorteilla silloin liikkeelle. Joo, mutta se oli tämmöinen niin kuin koko kansan presidenttiveto, koska oli itsestään selvää, että hänet tulee kuitenkin valituksi, niin se on semmoinen symbolinen ele, että tässä nyt ei ole kokoomuksen ehdokas. Mutta siinä mielessä siis Esko Aho, vaikka keskusta haluaisi Olli Rehnin ehdokkaaksi, niin kyllä Esko Aho voi edelleen ehdolle asettua. No vähän niin kuin Väyrynen tuli kai, monesko se nyt oli, mutta sehän voitti ton Persujen niin kuin ehdokkaan just Väyrynen, vaikka se ei tietysti ollut kepulainen, mutta eihän tämmöinen niin kuin ei-puolon ehdokas kuitenkaan tule pärjäämään. Eli eikä Esko Aho lähde haastaa Olli Rehniä niin kuin erikseen kepun ulkopuolelta. Ei tietenkään. Mutta mun mielestä tuon kortin voisi katsoa. En nyt kauheasti. Mutta suomalaisethan vastustaa NATOon liittymistä. Että jos NATO olisi niin presidentinvaaleissa ykkönen, niin se täytyisi olla NATO-kielteinen presidentti, jos mentäisi silleen, että mitä suomalaiset ajattelee. Että Suomessahan on matala kannatus NATOlle niin. Edelleen. Voi olla, että se tietysti nyt sitten, jos tämä kriisi eskaloituu, niin se kannatuskin lisääntyy.
Yksi, mitä olen miettinyt tässä NATO-optiossa, on se, että jos sitä NATO-jäsenyyttä lähdetään hakemaan, niin NATOhan tällaisessa tilanteessa tarjoaa yleensä turvatakuut jo siitä sen jäsenhakemusprosessin ajan, koska se olisi muuten aikamoinen riski sille valtiolle. Mutta mitä tapahtuu siinä tilanteessa, jos sitä ei saada sitä jäsenyyttä? Et Suomi hakee jäsenyyttä, okei, meillä on turvatakuut. Sitten ollaan kusessa. Niin. Et sen jälkeen meillä ei enää ole NATO-optiota. Niin, joo. Pitää muutama F-35 tilata lisää sitten. Ja senpä takia me ei sinne varmaankaan kyllä nyt lähiaikoina hakeuduta, mä luulisin. Joo, mutta otetaanko tämä vielä näistä presidenttiehdokkaista, niin tosiaan Maikkari teki kyselyn näistä, ketkä ovat suosittuja oman puolueensa keskeisimpien henkilöiden mielestä. Piirien. Piirien mielestä. Mitä te sanotte? Kenestä tulee Suomen seuraava presidentti? Mä veikkaan, että se on Olli Rehn. Jos nyt pitäisi valita, niin mä sanoisin, että se on Olli Rehn. Sehän on siis, tällä hetkellä se on gallupeissa ykkösenä, ei ärsytä ketään. Ja tavallaan se ainut kritiikki, mikä Olli Rehniin kohdistuu, on se, että sanotaan, että hän on liian epäkarismaattinen. Mutta kun presidentin Suomessa ei kuulu olla karismaattinen. Mm. Että jos mietitään, että jos olisi joku sellainen hirveän vahvasti esimerkiksi tunteita herättävä ehdokas siellä. Sanotaan nyt vaikka Sanna Marin, joka on tosi karismaattinen ja tosi tykätty poliitikko, mutta myös tosi vihattu. Sama esimerkiksi kuin Jussi Halla-aho, joka on suosittu poliitikko, mutta joka on äärimmäisen polarisoiva. Niin sitten nämä ihmiset äänestää niitä vastaan myöskin. Että kuka tahansa siellä toisella puolella on, niin sitten sitä äänestetään, koska ei haluta sitä Sanna Marinia sinne presidentiksi tyyppisesti. Et mä luulen, että Olli Rehn on semmoinen riittävän niin kuin tapettihahmo, joka ei ole kauheasti intohimoja herätä, mutta kuitenkin tämmöinen valtiomiesmäinen tyyppi. Että mä luulen, että mahdollinen. Kokkari, konservatiivi, varmaan Jan Vapaavuori vois sitten voittaa. No en usko. Mutta siis kokkarien ehdokas voittaa, tämä mun veikkaus. En usko Vapaavuoreen, kyllä, koska hän on... Mutta kuka muu se voisi olla? Orpohan ei ole niin täysin luuseri. Miksi sä sanot, että se on kokkarien ehdokas? No tietyllä tavalla tämmöinen konservatiivinen... Niin kuin, no sehän se Olli Rehnhän on sitten. Niin, mutta Kepu on vähän menettänyt kansan suosiota. Niin, mutta se on se konservatiiviporukan yhteinen sitten. Joo, siinä no ei ole mitenkään mahdoton. Itse siis toivoisin, että jos se on kepulainen, niin se on Esko Aho. Niin kuin tulisi villinä korttina niin tässä loppusuoralla. Tässä on siis, että kun se presidentinvaalihan ratkaistaan tyypillisesti aina kahden kauppana, että on tämmöinen battle, kaksi viimeistä ehdokasta siellä toisella kierroksella, niin silloin astuu voimaan just tämä logiikka, että se, ketä vihataan vähiten, niin sitä sitten äänestetään. Mutta että jos ensimmäisellä kierroksella voittaisi suoraan, se olisi mahdollinen sellainen tapahtumien kulku, jossa vältetään tämä, että olisikin mahdollisimman vähän esimerkiksi vihattu. Esimerkiksi Sanna Marinilla voisi olla mahdollisuus tämmöiseen. Niin, ekalla kierroksella. Kyllä, niin. Ja nythän kun näitä piirejä kyseltiin, niin Sanna Marinhan sai siinä 5% kannatusta, eli tosi huonosti. Siinä demareiden ykkösehdokas oli Heinäluoma ja kakkosehdokas oli Jutta Urpilainen. Mä mietin, että tämä oli kiinnostava, koska Marin on kuitenkin tosi suosittu. Mutta todennäköisesti katsovat, että sen kuuluu olla siellä pääministerinä sitten ja ei ole vielä hänen aikansa. Joo, kyllä. Ja Marinan jotenkin siis semmoinen kuva, että kun tulee tämmöinen valtion tason niin kuin tosi tärkeä aihe, niin hän vetäytyy. Oli vaikka tämä elvytyspaketti, niin hän vetäytyi joka ikisestä astuuden keskustelusta siinä ja heti Tuppuraisen sinne niin kuin puhumaan jotain sekavia. Niin kuin nyt korona, missä se on? Ja korona ei puhunut mitään. eli tavallaan niin kuin tämä presidenttikeskustelu on semmoista vaivaannuttavaa isojen asian keskustelua todennäköisesti, niin ei hän niin kuin välttämättä pärjää siinä, eikä halua ottaa sitä riskiä. Ehkä nämä kohut on myös syöneet sitä arvostusta omiensa keskuudessa, tai luulenkin, että ovat syöneet, että ei ehkä nyt katsota, se pitää olla senioriteettiä sen niin verran. Heinäluoma on vähän niin kuin Lipponenhan oli täysi pommi, että se ei onnistunut ollenkaan, ja hän kiukutteli niin siitä. Mä luulen, että demarit saattaisi tehdä semmoisenkin, että ne ottaisi jonkun ulkopuolisen, että ne ottaisi jonkun Sixten Korkmanin tyyppisen hahmo sinne. Oi vähän god. Sixten niin Korkman on muuten kirjoittanut samaa kolumnia Hesariin niin kuin kahden vuoden ajan. Voisit niin kuin vähän keksiä joku uuden. Eikö me kaikki kolumnit kirjoittaa se sama kolumni koko ajan? Se on aina semmoinen uusliberalismi. Aivan. Voimat tulevat meitä vastaan, mutta onneksi hyvinvointivaltio puolustaa meitä. Ja olkaa rikkaat hiljaa. Ja aina on populismi. Kaikki on populistien vika. Populismi on aina seurausta siitä, että on liian vähän tulonsiirtoja. Sixten Korkman, eikö se voisi olla? Koska hänhän on kuitenkin tämmöinen valtiomiessarjan tyypendaali. Sä et ole sen kanssa samaa mieltä, mutta sitten se on semmoista James Bond-maista twistiä kuitenkin myöskin. Joo, kyllä, no miksei. Muutenkin nämä olisi hauskaa, nämä politiikan ulkopuolelta tulevat tyypit, niin kuin Sanna Ukkola
illan lähetyksessä Alfalla puhuttiin, että tulisi siis esimerkiksi niin kuin Ukrainassa presidentti, hän on entinen TV-koomikko. Joo. Ja hän oli siis tämmöinen villikortti siellä ja on, nyt sitten joutuu tähän tilanteeseen, itse kaikkein pahimpaan mahdolliseen tilanteeseen varmaan, mitä voi kuvitella. Mutta Suomessa vähän sama logiikka. Että ja Ali sitten, Jahangiri. Niin, Ali hän täyttää myös universiteettikortin. Niin sitten, kyllä. Tai Armana Lisa. Hei, Armania mä äänestäisin heti. Joo. Todellakin. Mutta Ahtisaarihan potkasi niin sorsan sieltä niin pois sieltä sisäpiiristä ja otti suvereenisti pressuuden ja hän oli erittäin hyvä presidentti. Että, niin, hän on opettaja. Siis ei suora koomikko, mutta vähän sinne päin. Joku diplomaatti, ketä hän siellä. Ja mä oon käynyt samassa koulussa sen kanssa. Mulla on oltu Oulun Lyseon lukiossa molemmat. Niin, tai sitten tuli villinä korttina mieleen myös Pirkka-Pekka Petelius, joka on siis hän on koomikko ja nyt on politiikassa mukana, että hän olisi luonteva vaihtoehto. Ei ole koskaan sanonut siellä yhtään mitään, ei ole sanonut, mutta eihän presidentin tarvikkaan, se vaan voi olla siellä, niin, siellä niin kansakunnan kaapin päällä. Hän käyttäytyy koko ajan erittäin presidentillisesti eduskunnassakin, kun ei sano yhtään mitään. Niin, hänen sketsinsä velipuolikuusta pitäisi laittaa trigger warningeja joka toiseen vähintään. Ainut mitä mä tiedän, että mitä se olisi tehnyt, pyytänyt anteeksi näitä sketsejä. Joo. Ei mitään muuta tietoa, mitä hän siellä tekee. Se on totta. Joo, mutta kertokaahan kuulijat ja katselijat kanssa, että kuka on Suomen seuraava presidentti. Joo. Pitkästä aikaa mielenkiintoiset vaalit. Kyllä. Ja olisi se tosiaan siis saada, koska se olisi mukava nähdä myös se kannatus, kun tulisi jostain politiikan ulkopuolelta. Mr. Charles. Niin, koska jos ajatellaan siis normaalia kansanedustajuutta, niin siihenhän on helppo, että on ensin meritoitunut jossain joko liike-elämässä tai vaikka just komiikassa, niin kyllä pääsee läpi aivan varmasti heittämällä. Se on juontaja. Niin. Nythän pidetään sitä Foxin Newsin juontajaa niin republikaanien mahdollisena seuraava. Tucker Carlson vai Hannity, kumpi se on? Tucker Carlson. Tucker Carlson on varmaan se, jota odotetaan, mutta Sean Hannity on vielä astetta kovempi. Mutta mitäs Ivan Puopolo? Ivan Puopolo presidentiksi. Täytyy muuten tuossa sanoa mun yksi hyvä kaveri lapsuudesta sanoa, että ai säkin Sami sen Ivanin kanssa pyöritän näitä ohjelmia, että Ivan on se Suomen Tucker Carlson. Ja mä oon sanonut, että Tucker Carlson on aivan turhaa mustamaalataan täällä, että ylipäänsä Foxia turhaan mustamaalataan. Fox on ihan pätevä uutiskanava, yhtä pätevä kuin CNNkin, jos katsotaan niitä puhtaita uutislähetyksiä. Että eihän siellä ole normaaleita uutisia, toki konservatiivi tai sanotaan republikaanin näkökulmasta valikoiduilla aiheilla. Mutta sinänsä ihan ok uutisia. Ja sitten tämä kello 18, siellä alkaa kello 18 illalla tämmöinen opinion-ohjelmien putki, joista yksi tekijä on Tucker Carlson. Ja ne on kolumneja, TV-kolumneja, että ei se ole mitään muuta kuin viihdettä. Taas ajatellaan tämä Ylellä pyörivä noin viikon uutiset, joka oli aikoinaan. Mm. Niin se oli politiikan ympärillä pyörivää viihdettä, jossa oli selvä vasemmistolainen bias. Mm. Niin ei se ole sen kummempaa, Tucker Carlsonin toiminta. Että, niin, ja sehän jouduttiin lopettaa, koska ne ei kestänyt niin kuin nauraa vasemmistohallitukselle, että se vaan oli niin ihan vaivaannuttavaa sekä katsojille, siis kuulijoille että näyttelijöille. Siellä niin kuin Fox Newsille ihan järkyttävää kauheutta, mutta siellä on myöskin yksi mun niin kuin lempiohjelmista ollut aikoinaan Kelly File, Megyn Kellyn ohjelma, joka oli oikeasti hyvä journalismi, se vaan ei ole enää, koska Megyn Kelly lähti sieltä. Foxilla on järkyttävää paskaa samalla tavalla kuin on CNN:llä, Ylellä, Maikkarillakin silloin tällöin. Onko meillä järkyttävää paskaakin? On siellä ehkä vähän niin enemmän kuitenkin. Mikä se oli se, muistatko sä se joku niin TG, joka oli jollain, että sleazy jotain, että miten ne oli kuvailu jotain haastateltavaa, että tämä oli limanuljaskas. Siis, kyllä, tämä oli siis, mutta tämäkin oli Tucker Carlsonin ohjelmassa, ei uutislähetys jälleen. Mutta siis tässä oli kysymys siitä, että aikoinaan kun Donald Trumpilla oli tämä Stormy Daniels-kohu, eli hän oli sotkeentunut tähän strippariin, niin sitten Stormy Danielsillä oli oma asianajaja, joka tietysti Fox Newsin näkökulmasta on heidän vastustajansa, koska hän oli samalla myös Trumpin vastustaja, koska oli Stormy Danielsin asianajaja. Ja Tucker Carlson oli yrittänyt saada tätä asianajajaa jo kuukausikaupalla oman ohjelmansa vieraaksi, mutta tämä oli kieltäytynyt tulemasta tämä asianajaja, koska ymmärsi hyvin sen asetelman, mikä siinä on. Mutta sitten oli tulossa presidentin vaalit, lähestyi ja tämä asianajaja aikoi lähteä presidentin vaaliehdokkaaksi. Ja hänellä oli nyt insentiivi mennä siis saada näkyvyyttä niin paljon kuin mahdollista. Joten hän meni tähän Fox Newsin Tucker Carlsonin ohjelmaan. Ja siinä sitten, kun hänet esiteltiin, eli TG on tämä teksti, joka tulee ruutuun siinä vaiheessa, kun tämä ihminen ensimmäisen kerran näkyy katsojille, niin hänen tittelinsä oli siis Filthy Porn Lawyer. CNN would not do that. En tiedä, joo, mutta se oli hauska. Ja, mutta siis tässä täytyy jälleen muistaa, että se oli tämä Tucker Carlsonin ohjelma, joka on viihdettä, eikä uutislähetys. Joo.
Mutta hyvä. Oliko meidän viisastelut, vuoden viisasteluavaus tässä näin, vai oliko teillä vielä jotain mielessä, mitä pitäisi ottaa esiin? Joo, ehkä kuulijoille, kun tätä ranskaa opetellaan, niin on tämmöinen sanonta, että mitä enemmän asiat muuttuvat, sitä enemmän ne pysyvät samana. Niin tota, ääntämisohjeet tälleen plus memeka jollekin, ja mä unohdin jo, mutta mä toivoisin tämmöisen. Mitä enemmän asiat muuttuvat, sitä enemmän ne pysyvät samana. Niin, miten se sanotaan ranskaksi? Sä haluat tietää sen, joo. No sen pannaan toi Google Translator ja se antaa sieltä aina sen oikean ääntämyksen, kyllä. No niin, kiitos tästä. Palataan taas. Kiitos.